moni on varmaan huomannut, niin tämmöinen tavallinen 30-senttinen ilmapallo, kun sen täyttää heliumilla, niin se leijuu vaan semmoinen noin 1 vuorokauden tai vähän vähemmän, riippuen kuinka täyteen sen täyttää. Sen takia me käytetään aina ilmapalloissa pistokäsittelyainetta. Eli tämä on tämmöistä ikään kuin paperiliimattu, mistä ainetta pannaan tänne ilmapallon sisälle pieni pisara. Levitetään se, pyöritellään se tuonne seinämille. Näin. Ja sen jälkeen täytetään pallo. Solmu. Ja päästetään päälle. Tämän kestokäsittelyaineen ansiosta se pallo säilyy ilmassa noin viikon tai jopa parhaimmillaan 4 viikkoa, 5 viikkoa. Mutta sen viikon verran suunnilleen on se, mitä uskaltaa luvata olosuhteista riippumatta. Tietenkin jos sitä säilyttää suorassa auringonpaisteessa tai todella kosteissa olosuhteissa, niin se voi vähän lyhentää. Mutta joka tapauksessa niin ehdottomasti kannattaa käyttää kestokäsittelyainetta, sillä jos pallojen täytyy säilyä ilmassa pidempään kuin yhden päivän.